Moikka ja tervetuloa uuden Puhutaan pyöräilystä video pari. Hei, tänään on luvatusti vuorossa tämmönen puolen vuoden päivitys Canyon Grailistä. Eli mä huomasin, että mullahan alkaa olemaan nyt puoli vuotta täynnä tää pyörän kanssa. Ja mä oon laskenut, että noin 5000 kilometriä ollaan pyörän kanssa ajettu, niin alkaa olla pikkusen jo haisu siitä, että minkälainen tää pyörän kanssa on ajaa. Ja heti ensimmäisenä disclaimerinä niin sanon sen, että tämä pyörähän on saatu Canyonin kautta, joten mitenkään semmoista 100-prosenttista puolueettomuutta mä en pysty tarjoamaan, mutta aion kuitenkin käydä tässä pyörän arvostelun aikana sekä positiivisia että myöskin niitä kehityskohtia pyörästä. Eli joitain asioita tässä pyörässä on, mitä myöskin lähtisin muuttamaan, mutta nostan 5-6 semmoista pääpointtia pyörästä ja niitä kokemuksia, mitä tässä on puolen vuoden aikana tullut. Mutta ypätköhän kyytiin, mä lähden ajamaan Lauttasaaren ympäri ja nostan nämä pointit, mitkä pyörästä on puolen vuoden aikana noussut esille. Ja jos teillä tulee jotain pyörään liittyvää kysyttävää tai kommenttia tai olette jostain asiasta eri mieltä tai samaa mieltä, niin laittakaa kommenttia tuonne alas, niin aloitetaan keskustelu pyörästä, koska mun mielestä se, että on mahdollisimman paljon pyörästä tietoa, niin helpottaa muiden pyörän valintaa. Että on se sitten tämä pyörä tai joku muu pyörä, niin kun on tietoa, niin on helppo tehdä sitä vertailua sitten. No joo, ei muuta kuin lähdetään ajamaan, katsotaan, että mitä kaikkea tätä nostetaan tänään sitten esille. Jos mietitään ensimmäisenä vaikka pyörän runkoa, joka on nyt kuitenkin tälleen pyörä arviota tehdessä, niin se kaikista olennaisin osa, niin tällä rungolla Matthew Van Der Poel voitti just tuossa kuukausi sitten Gravelin maailmanmestaruuden. Eli sanotaanko, että ei se nyt ainakaan meikäläisen niin kun pyörän rungosta jää kiinni, että mitä tällä pystyy ajamaan. Tosiaan kyseessä on kisapainotteinen, tapahtumapainotteinen pyörä. Eli jos mietitään Canyonin gravel-mallistoa, niin on tää Graili. Tää on toinen sukupolvi, eli tästä puuttuu nyt se kaksikerroksinen ohjaamo, mikä on mulle ihan näin niin kuin esteetikkona ja myöskin niin kuin käytännön mielessä niin hyvä juttu. Ja sitten toinen pyörä, mitä löytyy, niin on sitten Grizzly, joka on sitten enemmän tämmönen bikepacking seikkailuhenkinen pyörä. Eli siinä on enemmän noita kiinnikkeitä haarukoissa ja alhaalla ja sivussa ja näin poispäin. Ja siihen mahtuu 50 milliset renkaat, kun tähän menee 42 milliset. Ne on niinku ne pääerot sitten. Toki niinku geometrialtaan se on varmaan myöskin släkin pieni rennompi se Grizzly. Tää on enemmän tämmönen maantiepyörämäisempi, kisakireempi, reagoi paremmin kääntyessä ja näin poispäin. Tälleen entisenä maantiepyöräkuskina, niin mä arvostan tätä Grailin geometriaa. Mä en ole sille Grizzlyllä hirveästi ajanut, niin mulla ei ole siihen vertailukohtaa, mutta tää on mun 5. tai 6. gravelpyörä. Ja mikään pyörä ei ole liikkunut näin liukkaasti eteenpäin kuin tämä. Eli siinä mielessä mulla on kyllä vertailukohtaa ja uskon, että jonkunlaista niin kuin auktoriteettiin sanoo. Että on ollut semmosia släkimpiä pyöriä. Ja ne sopii varmaan tosi hyvin semmoisille, jotka on tottunut vaikka maastopyörämäisiin pyöriin. Mutta kun mä oon tälleen maantielinjalta, niin mä haluan semmoisen pyörän, joka reagoi käännöksiin ja etenee liukkaasti, niin siinä mielessä tää aerodynaamisempi ja kisakirempi malli niin on sit niinku enemmän mua varten. Ja mä oon huomannut, että tää on niinku parhaimmillaan niinku just nyt tämmöisellä niinku silemmällä soralla ja myöskin erittäin hyvä
asfaltilla ajettaessa, että jos haluaa semmoisen pyörän, missä ajaa vähän niin kuin molempiin, niin tämä olisi kyllä hyvä siihen. Niin kuin mä nostin tässä esille, niin tähän pyörään menee 42 milliset renkaat ja se on noussut esimerkiksi joillain tämän pyörän osalta semmoiseksi asiaksi, että on vähän niin kuin deal breaker. Ja no, sanotaanko, että siihen on varmaan niin kuin Canyonin puolelta parikin syytä. Eli ensinnäkin just se, että Mathieu van der Poel voitti tällä pyörällä sen maailmanmestaruuden, koska niin kuin vähän kapeammat renkaat mahdollisti sen, että sillä oli pyörässä etuvaihtaja. Eli sitten sillä on tuplasti enemmän vaihteita ja esimerkiksi niin kuin suora nopeudet kasvaa, kun on se etuvaihtaja kiinni siinä. Mutta esimerkiksi tälleen omassa tämmöisessä niin kuin sunnuntaivauhdeilla, niin se ei ole mikään niin kuin maailmanloppu, että sitä vauhtia ei silleen ole niin paljon. Toki esimerkiksi sitten, kun mietitään nastarenkaita, että talvi alkaa, niin olisi kiva, kun saisi vaikka 45 millisetkin nastarenkaat tähän pyörään. Se toista ajomukavuutta ja pitoa lumella. Mutta sitten jos mietitään ihan strategisesti, niin se, että ei ne saa sitä grisliä myytyä, jos tähän menisi 50 milliset renkaat. Et pitää olla vähän niin kuin kahden pyörän valikoima ja sekin on ihan ymmärrettävää liiketoimintaa ainakin tekee. Mut joo, saatako 3 milliä, kun saisi tähän lisää, niin olisi ehkä omaan tarpeeseen just eikä melkein, mutta sitten mä haastan myöskin se, että kun kaikki puhuu tällä hetkellä sitä 2 tuuman renkaista ja racekingeistä ja muista, niin se, että koetaan tällaista champagne-gravelia Suomessa enimmäkseen, niin tarviiko sitä 50 millistä rengasta nyt välttämättä? Aina ainakaan itse tarvii. 45 on ehkä semmoinen sweet spot ja tämä 40 millä nytkin ajaa, niin harvoin sitä enempää kuin sen tarvii sitten kuitenkaan. Sitten yksi ainoa tämmöinen niinku pyörään liittyvä haastavampi käyttökokemus oli se, että kun mä olin tuossa Peltsin kanssa ajamassa sitä reitti 2 tonnista ja itse asiassa jo päivää aikaisemmin, kun oli Hangossa, niin lähti jostain syystä tää satulaputki valumaan, eli tässähän on semmoinen niinku vähän niinku 45 asteen kulmassa tosta satulaputkesta se ruuvi. Ja mä en jostain syystä saanut sitä silleen kireillä, että se jotenkin löystyi ajossa ja satula sitten niinku valui alaspäin ja teki niinku siitä reitti 2 tonnin sen jostain kohdasta aika haastavan, kun piti niinku melko 1.5 tunnin välein nostella satulaputkeen. Mutta Peltsi keksi siinä, että laitetaan urheiluteppiä tankoon kiinni. Se kesti sitten loppureissun. Ja sen jälkeen mä menin tuonne iBikeen, laitettiin tuommoista grippeistiä siihen kiinni ja momenttiavaimella satulatanko kiinni. Ja sen jälkeen ei ole enää 2 viikkoa liikkunut, että ollut silleen ihan just eikä melkein sen jälkeen, että ne on tommosia pieniä asioita. Näköjään oli vaan niinku käyttäjän päässä virhe tuossa kohdassa sitten. Sitten yksi asia, mikä jakaa mielipiteitä, niin kuin mä sanoinkin tuossa alussa, niin vanha Canyon Grail tuli sellaisella 2-taso lentokone ohjaamolla ja sanotaanko, että siihen liittyen niin vastaanotto ei ollut niinkään 2-jakoinen, vaan aika yksijakoisesti ihmiset sitä vältteli. Ja siitä on nyt luovuttu. Ja nyt tässä on tämmönen integroitu stemmiohjaamo yhdistelmä. Ja tämähän menee mulle niinku kun naula otsaa heti kerralla. Eli tätä ei tarvinnut lähteä säätämään mitenkään. Mutta sitten jos on vaikka pituuteen nähden epätyypillisen leveät tai kapeat hartiat tai
lyhyttä kättä tai näin poispäin, niin voi kuvitella, että ei kaikille samalla tavalla natsaa heti alkuun kuin meikäläiselle. Sittenhän se pitää koko ohjaamosta luopua ja laittaa stemmiä ohjaamo erikseen. Mutta mä katsoin, että Jaakko silloin korva esimerkiksi oman trekkinsä kanssa tehnyt just sillä tavalla, että sit se on vaan niinku jälleenmyyntiä varten säilössä se toinen ohjaamo. Ja jos nyt miettii, että ohjaustauko ja stemmi maksaa joku 40-50 ja toinen on käyttämättä, niin ei se mikään maailmanloppu semmonen operaatiokaan ole. Että jos nyt mietitään, että mitä tää pyörä muuten maksaa, mun mielestä vertaantuu tosi hyvin kilpailijoihinsa, että on satasia halvempi kuin vastaavat kilpailijalla. Ja mun mielestä tosi laadukas peli. En silleen keksi mitään suurempaa valitettavaa tuohon liittyen. Toki jälleen kerran tää on saatu. Mä oon Canyonin ambassadori, niin mun mielipide on mun mielipide. Mutta se, että jos siinä nyt joku tommonen ohjaamon säätö juttu on, niin kaikissa pyörissä jotain säädettävää yleensä. Jos jotain niin kuin siitä paketista vedetystä pyörästä on vaihtanut ja ehkä muutenkin miettisi sitä pyörää valitessa, niin on sitten taas nämä kiekot. Eli mä nyt laitoin M-Carbonin käyttölainassa nekin näitä 50-milliset hiilikuitukiekot tähän. Ja huomaan varsinkin tälleen, kun ollaan vähän niin kuin repelöimällä asfaltilla ja ylipäätään asfaltilla ja ylämäissä, että niin kuin kiihtyy ja kulkee helpommin tämmöisillä alustoilla. Ja sanotaanko, että aivan samanlaiset ajaa sitten niin kuin gravelilla. Eikä ole niin kuin siinä se mitään miinuspuolia tullut. Niin jos vaikka on sillä tavalla, että on parisadan hintaero tämän SL8 ja sitten sen seuraavan AXS-mallin välillä, niin mä ehkä maksasin se parisataa euroa ekstraa, koska hiilikuitukiekot itsessään on reilu tonnin, niin se on hyvä tapa säästää. Ja tai on sanotaanko hyvä tapa satsata. Ja siinä tulee myöskin sähkövaihteet, mitä mulla tässä ei ole, mutta mä en ole itse osannut sähkövaihteita kaivata. Tosin en ole koskaan niillä ajanut, niin en osaa sanoa sitten, että miltä ne tuntuu. Mutta niin sanotaanko, että Grail AXS olisi. On tällä hetkellä jotain 3 tonnin pintaan ollut ainakin alessa, niin seuraisin sitä pyörää, jos on uutta hankkimassa. Se saattaa olla semmoinen aika sweet spot ja semmoinen tuhkimon kenkä tällä hetkellä. Sitten viimeinen pointti oikeastaan ennen loppuyhteenvetoa, niin tosiaan kun näitä kiekkoja tähän vaihdeltiin, niin tuli näihin vaihteisiin tutustuttua siinä samalla. Ja tässä pyörässä on 12 vaihteinen GRX ja takana on 10-42. Ja me ollaan nyt tosi tiukassa ylämäessä täällä Lauttasaaren urheilukentällä. Ja katsotaan nyt, pääsen yhdellä kädellä ilman kummempaa tanssimista jyrkimmänkin kohan ylös. Eli nousuvoimaa tässä löytyy. Ja sitten kun kuitenkin on se 10 piikkinen edessä, joku pienipänä, niin löytyy laskiessa ja tasaisellakin sitä niin kuin vääntöä kuitenkin. Sitten jos olisi sillä tavalla, että ajaisi vaikka maantietä tai näin poispäin, niin sitten se etuvaihtaja voisi olla sellainen juttu, mikä käisi jollain mielessä. Miten mä sitä tarvitsen? No niin, nyt on semmoinen vajaa tunnin lenkki ajettu ja kerttu noin pääpointin pyörästä. Niin kuin mä sanoin, mähän oon Canyon edustama sisällöntuottaja ja urheilija, niin mulle
on niin kuin sillä tavalla, niin kuin, sanotaanko, sidoksia tämän asian suhteen.